No niin, morjesta vaan. Se on Tuukka ja Jaakko Tough Vikingilta tässä. Tigiksen punnerushaaste. Me mietittiin Jaakon kanssa, tehdään vähän eri tavalla. Pistetään tänne Tough Viking twisti tähän hommaan. Että katsotaan paljon menee. Noniin. Vedä vaan vielä. Tää? Vedä sinne, että pääsee alle. Joo. Noniin. Tuliko liikaakin? Ei, kyllä ihan hyvä. Noniin. Noniin. Ja siitä ja... Nyt. Vielä. Yeah. Yeah. Se oli helppoa. Se oli helppo. Yeah. Woo!